Natura-Viva tarjoaa ihmisille elämyksiä luonnossa ja yritetään saada ihmiset ymmärtämään se, että minkä takia luonto on niin tärkeää ja miksi ihmisten kannattaa liikkua siellä. Ja... Tästä on nyt 54 vuotta siitä, kun mä ensimmäistä kertaa itse tein eräretken Lappiin. Mä olin silloin 14 vuotta. Me vaellettiin mun veljen ja hänen vaimonsa ja ystävien kanssa Sevettijärveltä Nuorgamiin. Siitä lähti se, että kun Ilkka täytti 14 vuotta, mä päätin viedä hänet ensimmäistä kertaa eräretkelle Lappiin. Silloin kun me Ilkan kanssa täällä ensimmäisiä kertoja retkeltiin ja myöhemminkin, niin aina me vähän katseltiin tuossa matkan varrella, että minkälaista toimintaa ja aktiviteettia täällä on tarjolla. Mä luulen, että siitä pikkuhiljaa kypsyi se idea, että me voitaisiin yrittää tarjota tätä luontokokemusta myös muille. Tästä lähti sitten syntymään se Natura Viva. Ja aluksihan me tietysti mietittiin, että se business on koskimelonassa, koska me itse harrastettiin silloin koskimelontaa aktiivisesti. Mutta aika nopeasti huomattiin, että kyllä se mahdollisuus on nimenomaan merimelonnassa ja muualla kuin koskimelonnassa. Sitten meille tarjoutui mahdollisuus perustaa melontakeskus Vuosaareen. Se oli aika ratkaiseva tekijä tämän meidän Natura-Vivan käynnistämisessä. Ja siitä sitten pikkuhiljaa se ohjautui noihin nykyisiin muotoihin. Meillä antaa aika tavalla voimia se, kun me nähdään, miten meidän asiakkaat nauttii samoista asioista kuin mekin. Merellisestä luonnosta, ulkona liikkumisesta ja kaikesta siitä, joka meidänkin mielestä on arvokasta. Päätavoite tässä ammatissa on se, että mun asiakkaat viihtyy ja oppii uutta osaa arvostaa tätä luontoa. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin kun mä onnistun siinä, niin myös mulle tulee tosi hyvä fiilis. Suomen luonto on mulle tosi tärkeä asia. Totta kai meidän pitää suojella ja yrittää säilyttää sitä, mitä siitä on jäljellä vielä jälkipolvillekin. Kyllähän mä toivon, että vielä 100 vuoden päästä esimerkiksi tää paikka olisi just tämmönen kuin mitä tää nyt on.